Schmeling. Joo, Schmeling. On se nimi. No voi vittu. On niinku paski nimi ikinä. Schmeling. Schmeika vielä saa tästä tänne, niin oh, good old times. No se, että hi, I'm Schmeling. Die hard, Dracula. Mikä vittu? Die hard, Dracula. A modern day updating of the Dracula legend that finds Steven. A good looking American hero, not top guy. Devastated by the death of his girlfriend. Wandering through Europe. Ja siinä on taas kyllä niin hieno. Incredibly strange creatures who stopped living and became mixed up zombies. Jee! B-luokan musta. T-luokan. Kakkosluokka. Sharknado. Flat line from outer space. Ei, siitä ei puhuta. Joo. Se on. Tää vittuun hyvä elokuva. Mä nautin sitä. Mä häpeet, että siinä oli suomalainen mukaan. Eikä. Mä oon kerran. Te. Ja siellä 69 lasten elokuva. Niin lapsi, The Big Bang Adventure. Se vittu antaa sulle aivosyövän ja sä kaupaamme. Sulla oli unelmia päästä lukiosta läpi. No ei oo enää, kun sä menet, katot se elokuva. No vittu varmasti. Tappakaa Mr. Mitchell. Joo, tappakaa ne elokuvanekin. No. A comedic spoof based on the worldwide phenomenon of the Twilight Saga, eli se on ihan vitu. Mihin parodia? Mä saan syövän, kun mä edes kuulen ton sanan Twilight. Mut niinku miettii niinku oikeesti, mihin miten alas parodioit vaan pojalla. Ei. Food Fight oli hieno elokuva. Eikä se edes ollut parodia, ja siltikin se oli niin puuduttavaa paskaa. Ainoa, joka siinä oli hyvä, oli se homovampyyri lepakko. Mitäs me spartalaiset? Se on loistava! Se on oikeesti ihan vitun hyvä elokuva! Tiedätkö se mitä? No. Sai 2.7-10 tässä IMDb:ssä. Ja 9. Se on oikeesti ihan vitun hyvä elokuva! Mä en eikä muista sitä. Mitäs me spartalaiset? Miika! Skycock! Nyt mennään! Nyt Miika mennään, nyt sua ei voi enää pysäyttää, nyt niin ei voi pysäyttää enää Mikaan. Nyt. Join the server. Okei. Hei Miika, mä oikeesti yritän tällä kertaa. Vittu. Menee jo. Ossi, mä luen sulle tän otsikon ja sä älä lue. Ei, mä nyt luen sen tapaa. Ja koita pysyä perässä, okei? Okay? Että onko se ihan selvä, okei. Okay. T-Rex. Vielä ihan ok. Etsivistä varhain. Nyt meni yli. Niin. Eka sanot okei, okay, niin sitten etsivistä varhain. Onks tää se... Ei oo toi... Äkätä terve! Tässä on vittu... Tai ei oo. Mitä? Miks tässä on pääosassa? Tää on kohta... Can you... Mä varmaan kuollut taas vaikka. Quarsedilt. Mitä? Quarsedilt. Okei, sä voit antaa itelles... Joo, mä... Toi oli se moka, mikä tapahtui viimeksi. Eli sä voit heittää ne alas ja sitten annat itelles oikeita dirttiä. Kuinka oikeeta roskaa? Perustuuko tää siihen? Sä voit ottaa itelles oikeeta paskaa. Saanko mä otetaan pikaksi tää? Joo, saa totta. Mä en tiedä mitä tässä on tehty, miksi täällä pitää haluta ihmisiä sieniä. Joo, älä kes... Tai itseasiassa onks siellä kasvussieni? On täällä on täällä sieniä. No, ota sillä että siinä jää ei, yks. Ei, mutta siis ettei oo kasvussa semmoista isoa sieniä. Joo, mutta ei sen taas täällä tarvittaa. Mutta niin otatte vaikka kaksi ruskeita, noin kaksi ruskeita sieltä mukaan ne sieltä. Toi on muuten ekaa kerta ikinä, kun me tsekataan, että onko siellä oikeesti kasvanut mitään sen jälkeen, kun mä rakensin ton. Joskus viime vuonna. Hei, mutta tämän jälkeen, kun tämä on valmis, mä alan rakentaa niin tietä niin tonne niin mainlandille. Joo, siis sinne niitä itse mantereen. Mä voin sanoa, että sulla menee legit niinkö sun inventori perustakkeen. Joo, mä tiedän. Sen takia meillä on cheatit. Luuleks sä oikeesti, että me ruvetaan kaipaa sitä? No mä niin mä ajattelin vittu, et se ihan tosissaan. Miten me cheatamme? Eli se sanoo itellekin komplen ja rake rupee sitten siis, rakentamaan. Siis, tiedät sä Jere tässä sinne mainlandille? Paljon tästä olis? 100 000 blokkia? Ei oo 100 000, mutta niin reilusti tuhansia blokkeja. Vitun pitkää matkaa. Niin alkaa rakentaa, kato siltaaks. Joo, mut ei. Mulla menikin, mä muista Antin kautta, kun oltiin kreativella, mulla oli 20 minuuttia. Me hakkataan ne blokkit.
kaikit. Sä voi vetää vaikka mun ihme puolesta katte, jatka, kuule. Älä mulle ala. Me hakkataan ne blokkit. Oisko täällä huora, jos... Hei, hiili. I need a hole. No itse asiassa, kun sä muistat silloin, kun menin... Meillähän poistui tää maa silloin kerran. Niin, ja kesällä me jatkettiin tätä, tai viime kesänä, laneilla. Niin tää ei oo se, mitä me jatkettiin. Se, mitä me jatkettiin, mitään sitä ei oo koskaan tapahtunutkaan tässä maassa. Ja tää on vieläkin se uudelleen rakennettu versio. Eli siis mitä silloin tapahtui, niin ei oo koskaan tapahtunut. Niin Niilo ei oo koskaan ollut täällä, eikö mitään. Niilo ei oo koskaan ollut täällä. Niin, Niilo ei ollut täällä koskaan. Ja mitä se... Ja silloin se, mitä Jere spawnasi siitä vähän creepereitä. Joo, se... Muutama. Se niitä on vaan muutama! Älkää. Tää on niinku... Tää kiusaus on suuri tehdä näin. Tässä kiusaus on tehdä näin löytyy. Sä löytyy. Nyt kun on se sama hieno Lamborghini, se kirja menetellä niinku silloin kauan se sitten. Niin tässä on kipinvertelun päällä. Joo, no, sä voit hyppiä alas niin paljon. Kipinvertelun päällä. Kipinvertelun päällä. Jättää game rulli pois samaan tien. Pois. Hetkinen, elokuvan nimi on Troll 2. Elokuvan nimi on Troll 2. Missä on ykkönen? Joo, sekin. Joo, ei oo mitään trolleja. Ne on goblinia. Eikö tää elokuva saa mitään oikein? Ei. Oh my god! Hei, miksi täällä palaa paikassa? Ei mitään! Se on se laava. Niinku tuo... A, B, C, D, H, I, V... Okei, mä laitan tää kiviä. A, B, C, D, H, I, V, A, I, D, S, yeah, yeah. And now they're gonna eat me! Yes, yeah, yeah. No vittu, yeah. Ai niin joo! Oh shit! Autoihin muuten, mitä mulle vielä tää lausa? Voi voi. Voi voi! Ja... Morse! Mikä vitun peli toi ees on? Morse Challenge. Tai Boxerella. That's it. Boksereilla! Tänne! Keksimus Maksimus! Mitä helppi? Koetanut saatana toimia. Ja niin pornoelokuva alkoi. Se on semmonen kasi. Millaisia pornoelokuvaa sä katsot? Ei sä et ees tii. Haluatko oikein kerro? En. Mä kerron kuitenkin, eräänä savuisena päivänä. Nyt loppuu Miikalta moti. Nyt ei pysty. En tiiä. Ehkä ei tarvi. Täällä ei oo, tää oli alku tällä pilkkoinen. Se on Opelin tunnuslaulu. Mopar, moottorin osia putoilee ajoradan varrelle. Ei kun, ajoradan reunalle. No niin, ja sitten kala. Mikä vitun levitat? Mä mietin kans, että miksi se tekee näin? Mikä meri tämä on? Tšernobylin meri. Vittu varmaan. Mitä? Ais! Ei. Päköntti sankari, lopeta. Mä ite oot siellä. Saatana! Vittuun hiiri! Vittu saatana nyt, jos vittu toimisit! Jos lopetat sen munailun, niin olisin erittäin kiitollinen. Joo, mä en kyllä tuu rupea tätä kiveä hakkaa, mä otan kreatiiven vähäsen. Kukaan ei näe, miten mä vähäsen sitten täällä. Vähäsen vaan, ei kukaan. Ei kukaan ei näe. Ei Kekkonen näe. Kua Kekkonenkaan ei näe mitään. Ah, perfect timing. Tämä päivä tulee Monster Spawnerilla kohta valmis ja tämä saa perseeseen nakkia tämä. Noin sitten loppuviimeistelyt. Oh, I just came. Ei kun vittu. No voi munaa. No yks yes. Pitkä, voi vittu vittu. No kivimen toi my ass. Hei.
Ei mut Miika, mun elämäntyöni on valmis. Kato! Se on viimein siinä! Ja nyt kun se vielä alkais pahmaa vittu jotain. Kännykässä on. Mikä päällä? Mitä? Mä nauhoitan. No mulle, no, mä niinkö tuon kuvan sen ääniraita tulee sieltä. Parempi kuin niin mikro. Etkö vois vaikka esimerkiksi ääninauhurilla? En. Koska mä oon vitun paska. Mä oon ihan vitun paska. Moi. Vittu, siinä oli se mua makkiperiassa. Vieläkin olemassa sinne mun talossa. Ja mä kävelen vittu siihen. Ja se keep inventory my ass todellakin. Missä vittu mä oon? Se on sun inventory päällä. Hei! Se, leap of faith! Suka. Voi vittu. Tuppas takaisin tänne serverille. Mä en tuu ikinä. Sä tulet tänne mä serverille. Mä en tuu sinne näin ikinä. Sä tulet tänne siki. Sä tulet tänne hiki. Mä ei, mutta tää mun mob spawner oikeesti toimii, mitä helvettiä. Ups. Todellakin hupsis. Hyi perkele. Vittu jee! Yeah. Voi vittu! No voi perkele! Vittu tästä saaresta on kohta enää vittu mitään jäljellä. Voi vittu vittu paskana! Mun pakko heittää joku kreatiivi. Vittu paska! Voi vittu! Tulikohan tästä mun mob spawnerista pikkusen ylitehokas? Miika, tulikohan tästä mun mob spawnerista pikkusen liian tehokas? Sitten! Game mode 0. Apua saatana. Ja mä kuolen. Yes! Vittu jee! Yeah. Ylitehokas mob spawner. Vittu hienoa. Kortsu! Oi! Kyllä Kalle on. Kalle on Kalle. Kalle on Kalle. Agetto jee! Joo, ehkä se on siinä. Ehkä se on siinä. Mikä on siinä? Vittu, tää on mun ylitehokas mobspawnerin tappo mut. Tätä mopea tulee vaan trrrrrrr sataa taivalta. Mä oon sillä jee. Ups. Otan suuhin vittu skeletoon. Skeletuuteelta. Miika, katsohan tätä! Vittu, en mä selvi hengissä! Oi vittu vittu!
se vaan vittu on siinä. Joo, ei enää ikinä. No ja nyt on Skycock Let's Play virallisesti finito.